raccolti di Piero Ciappata, di Paolo, il padre, di Emanuele Cune, di Rosa di Lacome, di Piero, di Oriano, di Scuola di Lacome, di Piero. Ja ristitämme siihen etukaarteeseen Erkka Kierkkinen löytyy näin vauhtiin. IF Vemmaninainen tavoitteena on 40 ja Kalevan kisan Italian kilpailun kärkipaikka. Rima tulee alas, joka tietää sitä, että vain yksi nainen jatkaa. Hän on